No niin. Taas tulee uutta kontenttia. Tähän tulee ihan yhtenä jormana. Ei voi sanoa rumia sanoja. Joku alle 18-vuotias voi katsoa. Ja sponsorina tälleen Hyt Supply ja Grants. Samat tutut. Jos joku haluaa sponsorata mua vaikka 6 Helsingin lonkerolla, niin otetaan sponsorsopimuksia vastaan. Puitten teko puulämmitteisessä talossa on äärimmäisen hyvä kuntoilumuoto ja siinä kasvaa hapo. Ja kirves kun heiluu, niin myös selkä. Mut laiskamies tietysti sirkkelöi ensin sen. Ja nyt mä näytän, mitä mä meinaan niin tässä kesäaikana. Tuossa täräyttää. Tässä on tämmönen niin melkein nuppikuormallinen puutavaraa, osa aika lahoa. Ei joutuu vielä kaatikselle, mutta osa on täysin polttokelpoista, mikä pystytään tuossa takassa painaa sitten talvipakkasella tulee. Sähkössä säästää saatanasti ja mahdollisesti pikkusen myös kesäpuuhastelun myötä aiheuttaa myös positiivista värähtelyä vatsan seudulle pienempänä kumpuna. No, kunhan nyt ainakin takkalämpöinen, niin se on ihan hyvä juttu. Tässä pitäisi kaikkea muutakin tehdä. Pitäisi tuonne saunan terassille rakentaa. Tässä saunan eteen pitäisi rakentaa terassi. Puhun saunan terassista, koska se mun mieleen on jo piirtynyt aika selkeästi, että semmonen tonne tulee. Saa nähdä, milloin se valmistuu. Se pitäisi lomailla ja pitäisi kalastaa. Kalastuksesta pistä muuten omaa kontenttia tulemaan, kun päästään Norjaan tunturiin, koska sieltä tulee huikeita settiä. No joo, mutta tässä nyt heti alkuun pari pätkää näin kesäloman alkuun. Sori, kun on ollut pikkusen kontentin tuotanto jäissä, koska tässä nyt on ollut monenlaista. Ystäväni, toverini, nimi muutettu Villen kanssa käytiin tuossa Yngvi Malmsteenia kuuntelemassa viikolla. Oli vähän hapokasta. Ainakin oikean käden hauislihas sai siinä hurjasti harjoitusta. Tuntuu, että paita repeää, koska niin monta kertaa tuli lonkerotölkkiä kallistettua, että se on pakko olla hapan kasvanut aika paljon. Mut joo, eipä tässä. Mä lähden jatkaa muita hommia tässä näin. Palataan taas tässä viimeistään viikon sisällä. Painan tulee uutta kontenttia ulkomailta. Noniin, moro!